Morjesta. Se on Peltohan Arttu, fysioterapeutti ja Proxima Finlandilta. Ja lähdetään käymään vähän lonkan anatomiaa läpi. Elikkä lonkkanivel, artkoksaa, ja se koostuu meidän lonkkaluusta, joka taas sitten muodostuu kolmesta eri luurakenteesta, eli istuinluusta täällä yläreunassa, suoliluusta ja sitten häpyluusta. Ja nivelen vastakappaleena toimii taas sitten reisiluu ja reisiluun pää. Otetaan tuosta vähän nivelsiteitä pois, niin nähdään tuota niveltä vähän tarkemmin. Eli lonkkaluu, eli kyseessä on pallonivel, mikä merkitsee sitten sitä, että nivelen liikelaajuudet on suuret ja niitä ei ole mitään liikesuuntia rajoittuneena, kuten esimerkiksi saranivelissä, kyynärpäissä. Eli kyynärnivelessä on niin flexio-extensio-suunta, mutta täällä ei ole mitään liikesuuntia, mitkä olisi erityisen rajoittuneita. Meillä olkapäässä on toinen kehomme isoista pallonivelistä, ja näillä kahdella oikeastaan isoin ero tulee tässä niin kuin lapaluun nivelpinta on hyvin pieni, noin T-lusikan kokoinen, kun taas sitten tätä voisi kuvailla enemmän sellaiseksi lonkkamaljaa kuvailla enemmän sellaiseksi pieneksi soppakauhaksi. Ja sen lisäksi sitten niveltä tukevoittaa vielä ensisijaisesti, nyt tuli näkyviin tuolla nivelen sisäpinnalla tuo lonkkamaljan reunus, eli labrumi. Olkanivelestä löytyy myös tällainen, mutta lonkkanivel on siis selkeästi syvempi ja sitä kautta myös tukevampi. Samalla lailla kuin muissakin isoissa nivelissä, niin löytyy nivelkapseli, mutta sitten tässä kuvassa ei näy, niin tuolla reisiluun päästä menee myös nivelside, joka pitää tuon reisiluun pään tuolla lonkkamaljan kuopassa kiinni. Sitten reisiluusta löytyy kolme päänivelsidettä. Ne on helppo muistaa, ne menee myös näiden lonkkaluun osien mukaan. Eli on istuinluu, reisiluuside, sitten laitetaan näkyviin, sieltä tuli nivelkapseli, mutta tähän tuli näkyviin myös sitten suoliluu, reisiluu, side, ja tuosta löytyy häpyluu, reisiluu, side. Ja nämä on hyvin vahvoja nivelsiteitä, etenkin kun katsotaan täältä etuosasta, että jos lonkkanivel lähtee sijoiltaan, eli reisiluun pää tulee tuolta lonkkamaljasta pois, niin yleensä se on täältä takaosasta, mistä se pääsee pulpahtamaan. Sitten reisiluusta sen verran, että tässä näkyy isosarvennoinen, mikä kiinnittyy pakaran alueen lihaksia. Ja sitten tuolta löytyy pieni sarvennoinen, mikä kiinnittyy sitten lonkan koukistajia. Lonkkanivelen liikkuvuudesta sen verran, että
ojennussuuntainen, eli ekstensio. Terveessä lonkkanivelessä pitäisi olla noin 30 astetta. Sen voi tutkia asiakkaalta sillä tavalla, että asiakas on vatsamakuulla ja sitten otetaan asiakkaan polven kohdalta kiinni, fiksoidaan lantio, niin saadaan katsottua siitä. Jonkun verran voi lihakset kiristää, mutta sitten esimerkiksi mettiä käyttämällä, niin jos sitä liikkuvuutta tulee lisää sinne, niin sitten tiedetään, että siellä on ollut se liikerajoitus enemmän johtuu lihaksiston kireydestä kuin nivelen liikelaajuudesta. Ja toinen on myös sitten se ihan lopputuntemus siinä nivelen liikelaajuudessa. Ja sitten fleksiosuuntainen, eli koukistussuuntainen liikelaajuus pitäisi olla taas sitten 120 astetta. Ja sen pystyy mittaamaan sillä tavalla, että asiakas on selinmakuulla hoitopöydällä ja polvet koukussa, lonkat koukkuun, niin saadaan takareiden liikkuvuus blokattua sieltä pois ja päästään katsomaan lonkan liikkuvuus. Oikeastaan lonkkanivelestä niin kuin pääpiirteittäin tässä. Seuraavalla videolla katsotaan sitten, ruvetaan käymään näitä lonkan alueen lihaksistoa ja niiden anatomiaa tarkemmin läpi.